Mitä vittua? Ei saa. Ei vittu, tää on huono kontrolloi täällä, nyt ollaan. Jumala on täällä. Dominaattor, hyvä auto. No, mitä se tapahtuu? Onko se siellä nyytissä, täytyykö meiltä se auto tai jotain? Se on toi paku. Ammutaan se vitu kuski sit vittuun vaan. Siinä on hankkimies vielä. Jää nyt se kuva. Kyllä, mitä vittuu? Chippe sulos, otetaan täs vähän nopeammin. Come Leroy. Mitä vittu tapahtuu? Miks me istutaan sisäkkäin? Miks Leroy hyppäs autosta ulos? Ei vitu Leroy. Jyri, miks me ollaan sisäkkäin? On ne jengiläiset. Onko se Leroy kyydis jo? Ei. Mä hyppäsin. Leroy! Auto on saatana läski. Nyt se ottaa suojaa tosta vitu autosta. Leroy menee siihen vitun autoon. Se tekee jumalautaa. Vitu pöpö paaempi. Tässä on yksi. Vittu, tää on ihan helvetin persi. Ei se Leroy tuli mun kyytiin. Tai tulee. Joo, lähetään vaan menee. Näetkö sä keltaisen? Mä kuolen nyt. Ei joo. Mitä ei vittu. Ei jumala mä... Ei jumala. Voi vittu Leroy. Mä katson kun sä paineet jossa vittu haavikolla. Juoksen nulla. Vittu mä mistä on puhuttu. Pulataan vähän. Sä otat mun ainakin tonni edestä, mutta ei kyllä. Ei jumalauta. Toi mansikko. Hyppää nyt vittu sinne autoon. Onks se Leroy siinä autossa? Mitä se tekee? On se istus! Leroy kyllä vetäni jotain viinaa, ne oikein rankas. Ei se vähän... Ei jumalauta Leroy. Ei hätää. Rengas vielä mennyt tästä. Ei jumalauta. Siinä on vielä 5-4 mailia matkaa. Ei jumalauta. Se alkoi hyvin. Sitten Leroy ei tullut autoon. Jumalauta Leroy oikein. Jättiin kuskattavasta pirin päältä täällä. Otas oikein selfieä Leroyn kanssa niinku lähet. En mä pysty ottaa tossa selfieä. Aa niin. Ei jumma, nyt mä vähän kyllä autoa saatana. Joku nopeemman rekkiä. Täs pyöri. Mä en uskalla. Siihen se tuli. Mä vähän pelottaisin mä. Like reality show shit. Leroy. Ei jumalata Leroy. On susta ihan tosi. Varo se tulee sukin puu. No niin, hyvä.